Tässä on mun kaikki Pokemonit, jotka mä näytän tällä videolla. Niin tägätkää mut johonkin videoon ja näyttäkää onko teillä paremmat. Tää ei näy tossa, niin mä voin näyttää sen tosta. Mulla on ihan hyviä pokeja, mutta tägätkää mut oikeesti johonkin videoon, jos teillä on muka paremmat. Ja todistakaa mulle teillä, jos teillä on. Siinä oli, moro.